Jaahas ihmiset, olisikohan se aloitettava pyöräily? Tolla lähetään saatana, otetaan tosta kaukosöödin tohos, sieltä tulee hienoa kotimaisklassikkoviihdettä. Kello on ton verran. Joo, laitetaan toi tosta vielä puhaltamaan, ettei tuu liian kuuma. Lähinnä lunssa tulee, kun vetää. Joo. Tällä lähdetään nyt vetämään tällä moodilla. Joo, tällä lähdetään. Tuli just syötyä makarylli ja nyt on maha täysni. Ei sokerit laske ainakaan ihan heti. Nyt yritetään taas tunti vetää tässä polkea vähän kuntopyörää. Lähtee viimeistäkin viikonlopun niin sanotut rapulat. Mitä rapulaa? En tiedä, nokka vuotaa kuin huoran perse. Jotain lunssa on ehkä. Vedetään rauhallisesti tässä. Näin. Hei! Ei jäädä kuin 55 minuuttia. Ai, tahti on sopiva. 100 taas mennyt 5 minuutissa. Kaloria ja vitut. No tässä mennään. Ai. Tässä poljetaan. 16 minuuttia mennyt. Pikku hiljaa. Näin. Joo, puolessavälissä ollaan. Puolessavälissä mennään, pakko jaksaa. En tiedä, onko magnesiumin puutetta jotain, kun mä enää krampata välillä. Tai no ei nyt krampata. Tuska on kivaa. Tuskaa. Hyvin mennään tässä vielä. Näin. Loppusuoralla mennään. Loppusuoralla tässä. Pikku hiljaa. Joo. Tästä se lähtee Laslon viikko taas käyntiin. Finaalissa taas ollaan. Joo, himmaillaan tässä vielä vähän hissukseen. Ai. Tässä on Laslon pyöräily taas maanantailta. Tänään. Joo, nyt saa riittää. Nyt saa riittää. Siinä oli. Ai jää, maanantain lenkki. Kello on 3, Hornetit lentää näin. 0 taas tämä. Noin. Huhhuh. Tunti siinä meni ainakin. Joo, sammuta taas tää. Kyllä. Hyvää teki taas, ei siinä mitään. Katsotaanpa sokereita vähän. Laskiko liikaa tossa? Ei perkele. Joo, katsotaas. Tuliko tankattua riittävästi ennen kuntoilua? Tuli.
ylhäällä on nytte. Tuli sen verran riskisti syöty ja en ole vetänyt piikkiä, kato. Kun periaatteessa pitäisi aina vetää piikkiä, kun syö, niin ettei nouse liikaa niin sanotus. No nyt on vielä ylhäällä, mutta kun tuossa vedetään kohta se iltapäivä piikki, niin ei ole sen jälkeen. Joo, nyt tuli tankattua reilusti. Hyvin jakso kyllä, vaikka luulisi, että kun on sokerit ylhäällä, niin silloin ei jaksa, mutta nyt ei ollut mitään ongelmaa. Sen puoleen. Joo, näin. Taas on saatana sänki kasvanut. Millä ton parransan kasvun saisi loppumaan? Ai ai. Suihkuu kohta. Joo, niin yksi kaveri kyseli, että millä kameralla Laslo kuvaa. Ja missä pitää puhelinta niin kuin telineessä. No kohta näytetään. Puhelinhan on tämä Samsungin Etke 7. Joo, ja tollain selfietikko on sitten telineenä yleensä. Otetaan siitäkin kuvaa. Eli tällainen kolmijalka. Tämmönen kolmijalka, missä Laslo kuvaa tällä. Nämä on säädettävät tässä nämä kaikki. Tämmönen näin. Tohon saa puhelimen sitten tähän väliin. Tähän. Ihan hyvä tääkin on. Kyllä. Ja onhan täällä sitten vieläkin parempi. Okei, tämmönen. Tämmönenkin löytyy vähän järeempi. Ton saa periaatteessa ruuvattua tonkin toho. Mitä häkki saa kyllä puhelimen. Joo. Tällaisilla Laslo kuvailee. Pitäisköhän laittaa iltapäivä kahvit tulille. Nyt ei tarvi syödä. Sitten pitäisi paistaa vissiin on jauhes lihatkin. Siinä on vielä kastiketta ja makaryllia on kyllä. Tosta saadaan lisää vaikka makaryllin sekaa. Että ruokaa on. Pistetään siltapäivä kahvit tulille. Nyt ei juu tarvi syödä näköjään. Iltapalaa vedetään korkeintaan joskus 9 aikaa. Joo. Hyvinhän tämä viikko tästä lähti käyntiin, kun jatko pyöräilytti suorittaa. Ja hyvillä mielin taas, ettei koko päivä me ihan laiskotellessa pelkästään tossa töllön ääressä. Hyvällä pitää. Joo, viime vuonna näin jotain untakin, unohdin sanoa, oli niin jännä uni kyllä, että ei oikein osais selittää. Oltuu jossain retkellä ja oikas tuolla hirveet hienoja seutuja, vuoristomaisemia ja meikälä oikas jostain järven poikki, niin siinä rupes niinku jää olemaan heikkoa ja tuli käyty uimaskin siinä samalla ja ihan ihme uni. Tuo oli niin huimat maisemat, missä tuli käveltyä, että huh huh. Oli kuule hienoja maisemia siinä unessa. Oikein alppiseutua sellaista. Se oli kumminkin Suomessa niin olevinaan. Itsekin ihmettelin, miten Suomessa löytyy näin hienoja vuoriston tapaisia maisemia. Ja näin. No ei siitä unesta enempää, mutta oli hyvä uni. Kahvia tulille. Aamukahvithan tuli jo juotua. Joo, siinä vedin pari leipää samalla. Ja ennen pyöräilyä söin makarylliä tosta kiposta. Kipollisen, niin hyvin hyppäs sokerit. Ei siitä sen enempää. Voisihan tässä periaatteessa vähän tuikata. Ja pitääkin tuikata, turha on ylhäällä. Vedetään tosta vähän homolokkia. Päästään matkalle.
5, 10, vedetään tuollain 15. 15 yksikköä nyt vaan. Katsotaan sitten tunnin parin päästä, mikä on tilanne. Kyllä sen sitten huomaa, kun se laskee tällä. Joo, näin. Nyt lähdetään suihkuun ja vaikka parran ajoo. Vähän se. Hienoa ilmaa luvan näköjään. Mutta joo, näihin pirteisiin kuviin taas täältä tähän. Hyvää päivänjatkoa kaikille.